Morjens. Morjens. Sitä vaan sano. Joo, terve. Täällä on tämä -100% kuponki menossa. Käyttäjänä on tällä kertaa Kuernari ansioituneesti, koska kuuluu Juhan Viiksisalonkin gruppi. Siinä näkyy. Oma kanta-asiakas. Täällä on kyllä kanta-asiakasta. Juha, pysy paikalla. Joo, kyllä. Nyt näihin meikäläisen viiksi, että saa edes zoomilla. Kyllä saa, tässä on voit kurkata sinne vessanpönttöön, täällä on tehty jo hommia. Niin kuin näkee tästä alan miehiä. Kyllä. Ja nuo tuolla, ne eivät ole viiksikarvoja. Ne on Kuernarin rintakarvoja. Se olisi syntiä. Siinä on 10 jäljellä vielä tuossa noin. On, vähän. Älä liikaa. Mutta Kuernari ei sentään ihan näin karva ne oikeasti ole, koska näitä on irtohiuksia. Niissä karvat on se. Ei, kyllä nämä on, nämä kuuluu. Kyllä ne on aitoa tavaraa. Kyllä on. Tuo on parta-aja, mutta... Joo, jos tulee para-aja kone. Oho. Pitää höylää huomenta tänään. Höylätäkö nyt? Ai nyt voi. No niin. Höylätään, vahataan sitten viite. Onko se on terä? On. Onko se on partavaahto? On. Onko se aftershave? On. Onko se kaljaa? Ei. Me vedetään vaan. Joo. Joo, täällä me vedetään. Mutta sitä kaljaa vai? Joo, vanha liiton Juha temmaks. No Juha osaa nää hommat emmää. Raitapaita vuodelta 86, vanha liitto. Tää on maaliskuuta. Kyllä. Ja tässä on Adolfin sponsorituotteita. Näin, täällä me vedetään. Täällä me vedetään. Jatketaan. Moi.